Niin, moro, ollaan sorsan pyynnissä. Ollaan tullut tähän tämmöllä kosteikolle, niin täällä ollaan vennessä tällä hetkellä täällä laineiden keskellä. Oikeasti rannalla, mutta niin ollaan tässä niin oltu, kaveri lähti justiin tonne aatolle käymään, niin tän ota hytty siihen nytten kanssa aina. Niin. Tänään päästiin teiltäkin ampumaan ja sehän tuli alas. Täpätkähti siltä. Joo, voisin tässä videossa muutama heinäsorsa kutsuhuo päästä tässä. Niin. Äng! Äng! Mitä? Hei. Täällä kun vastailee heinäri. Täällä lähtee hiippailemaan tuolla. Ota jossain tähän videolle tuon hiippailun. Äng! Täällä lammen tuolta puolta kuuluu. Ei nyt tuli enää se. Pitää mennä matalana. Jaa! Ootko nää metille tullu? Joo, no ei kun minä olin tuossa sorsapassi, sen luulin, että tuossa heinäsorsa oli. Turki ja sekin hiippailu meni ihan turhaan. Joo, komiasti tuolla. Joo. Mutta joo, eipä siinä. Lopetetaan tämä video tähän, niin ei tullut heinäritilannetta. Joku ukko tullut tänne. Niin mikä sun nimi oli? Onks se Jari? Mä sit heinäsorsa. Joo. No, eipä tässä niin mä... No, joo, no niin, joo.